tänään mun tennarit tulessa. Määränpää selvä aina kadulla kulkiessa ja tulkitessa. Näet lain ei pääsen purkaa mun paineet. Selvittää päätä ja asiat turhaa on vaikeet. Pakko vaan painaa, et joku suostuu sainaa. Sä et mitään juosten kustuu saa aikaa. Löydä oma paikkas ja asetu siihen. Et sä koko elämää voi elää muitten siivel. Yks pitkä retki mut on retkellä loppu. Virheis nousuu ja oppii takapotkuist. Joskus vaan notkuu ja on vieläkin valveunes. Vaikka nyt on kesä, mitä talves tulee. Ja kun herään päivään uuteen, heitän niskan kuteet. Lähden kadulle kulkee ja juhlin aamupuuteen. Nosta sentteris pystyy, tsekaa mis tuulee. Sä pystyt tän kuulee, en ois tehnyt tätä muuten. Mitä oikeesti tapahtuu? Ei tarvi karttaa, kun kiipee pavun vartta. Milloin toisetkin havahtuu? Nyt olis aika löytää oma paikkas. Mitä oikeesti tapahtuu? Ei tarvi karttaa, kun kiipee pavun vartta. Milloin toisetkin havahtuu? Nyt olis aika löytää oma paikkas. Kiinnostuin räpistä noin 10 kesäsenä. Kiinnostus kasvanee, vois sanoa en mä enää. Nyt kun on askeleen eteenpäin pääsy, annan askelten jatkuu ja mihin mä päädyn. Se on nähtävissä ja on matkaa edessä. Siin samalla tieto kasvaa, se on selvää. En mä pelkää, tiedä mitä tapahtuu. On aika avautua ja muittenkin havahtua. Annan ajatusten vapautuu, kun ne tarpeeksi autuu. Sielu virtaa kynään ja annan kynän sauhuu. Ilman musaa ja holi vaikusi pinnan alle. Jos sattuu rinnan alle, ne mut nostaa pinnalle. Jos sen tarttus tähän, mitä saisin tilalle? Ilman itse luottamusta menis elämä pilalle. Joten on aika tehdä kaikkien itän eteen. Et jatkossakin pääsen tätä settiä tekeen. Mitä oikeesti tapahtuu? Ei tarvi karttaa, kun kiipee pavun vartta. Milloin toisetkin havahtuu? Nyt olis aika löytää oma paikkas. Mitä oikeesti tapahtuu? Ei tarvi karttaa, kun kiipee pavun vartta. Milloin toisetkin havahtuu? Nyt olis aika löytää oma paikkas. Vanhemmat yritti antaa kaiken mitä pyysin. En syntynyt kultalusikasuus, myöhemmin sen myysin. En voi vielä sanoa, että puskis tähti. Et oo kuullut tarpeeksi, aikaisemmin tuskin nähtiin. En tee duunil käsi, on lähtökohdat toisenlaiset. Oot mies tai nainen, sun päätös on omanlainen. Mieti mitä toivot, kun on vuoden vaihde. Se voi toteutuu ja muuttuu huolella haikeiksi. Älä ota vieraalta omenaa, voit siihen tukehtuu. On oppinut sen, et mustiin lammas voi pukeutuu. On tullut kuljettua, tennarit linkkuu. Nyt on tilaisuus ja pitää edelleen liikkuu. On ehkä hauralla paikalla, seisominen ei auta lainkaan. On valmis lopettavast kun tipu hautapaikkaa. En ehkä ollut paras siinä TV-skapas, mut kiitti silti jos muuhun sijoitit rahas. Mitä oikeesti tapahtuu? Ei tarvi karttaa, kun kiipee pavun vartta. Milloin toisetkin havahtuu? Nyt olis aika löytää oma paikkas. Mitä oikeesti tapahtuu? Ei tarvi karttaa, kun kiipee pavun vartta. Milloin toisetkin havahtuu? Nyt olis aika löytää oma paikkas. Mitä oikeesti tapahtuu? Ei tarvi karttaa, kun kiipee pavun vartta. Milloin toisetkin havahtuu? Nyt olis aika löytää oma paikkas. Mitä oikeesti tapahtuu? Ei tarvi karttaa, kun kiipee pavun vartta. Milloin toisetkin havahtuu?